Tampereen asemaoptiikka on perinteikäs perheyritys Tampereen keskustassa. Koulutettu henkilökuntamme palvelee teitä asiantuntemuksella kaikissa näkemiseen liittyvissä asioissa. Tule tutustumaan laajaan ja alati uudistuvaan kehysvalikoimaamme. Meiltä löydät laatumerkit, kuten Dolce & Gabbana, Hello Kitty, Hoya, Gucci, Dior, Versace, Ray-Ban, Police, Pierre Cardin. Suojalasit omilla voimakkuuksilla, näyttöpäätelasit, ampujalasit, sukeltajalasit ja monet muut erikoislasit saat myös kauttamme. Suoritamme myös optikon nääntarkastukset ja silmänpaineen mittaukset. Erikoisosaamistamme on hientopalvelu, jolla toteutetaan yksilöllisiä linssimuodon muutoksia hengittömiin sankoihin tai valmistetaan vanhoihin kehyksiin uudet linssit. Meille voit tuoda silmälasisi myös korjattavaksi. Liikkeestämme löytyy kattava valikoima piilolinssejä, joita voit tilata myös verkkokaupastamme. Optista osaamista ja palvelua jo vuodesta 1962. Nähdään!